Assalamu alaikum, hunde, mitä kuuluu? Wa alaikum salam, mutta kaikki mitä teetkin? Ei tässä mitään pitkästä aikaa. Mä aina sanon mun podcasti alussa, että tästä on ollut aikaa, kun mä oon tehnyt podcastia, mm. koska tulee aina tällaisia välejä. Ja niinku mm. sä oot joutunut venäjältä tässä studiossa ja nähdä. että jotta tulee hyvää, niin se vaatii paljon duunia. Se on totta. Ja silloin kun tulee vieraaksi, niin ei ehkä tajuu, ei tajuu kaikkea sitä työtä, mitä sen... Podcastin niin kuin tekemisen eteen täytyy tehdä ja kuluu. Toisaalta on kiva, että varsinkin kun on monessa mukana itse ja tekee hommiin, niin sitten joskus on kiva tulla vaan chillaa ja odottaa. Se on just näin ja, ja mä toivon, että tästä tai se, se on yksi mun aikomus, just, että oli ketä tahansa vieraana, että, että se on kokemus ja mm. toivottavasti positiivinen kokemus ja kokemus, minkä muistaa hyvällä ja sitten tästä tulee just sellainen Äh, pieni pala muistoa, ikuistaa kaverisuhteita, keskusteluja. Se on mun mielestä yksi niin. siitä tavasta, mikä sulle on jäänyt tai niinku tullut, muodostunut. Et, et sä, sä käyt kiinnostavia keskusteluja, mutta sitten etenkin sä käyt kiinnostavia keskusteluja tuttujen, velien, siskojen, ihmisten kanssa, <coughs> joiden kanssa sulla on myös läheisiä ystävyyssuhteita, jopa joskus sellaisia niinku perheenomaisia suhteita niin, niin se on hyvä tapa vahvistaa varmaan. Ja jotenkin tuntuu siltä, että siihen sataa ainakin pyrkinyt. Joo, joo. Mä, tai sillä, että mä just puhuin eilen yhden ystävän kanssa ja mä sanoin, että mitä muuta puhuu kuin diippejä? Miksi edes puhu? Tai sillä, että tietyllä tavalla, että Mit... No joo, tapaa kyllä. Mitä järkeä puhua, jos sä et tarkoita sitä, mitä sä puhut, ja mitä järkeä puhua, jos sä et niin kuin, opi siitä puheesta jotain, tai sillä niin kuin, että se, se on, on ehkä totta. Ollut se... se. on totta, mutta ei aina voi olla sellainen niin kuin, se on syvin tai suurin kierro, vaihdepäällä. <laughs> yep. <Ja> sitten sit <laughs> joskus se vie jopa sillä tavalla, niin että tekee mieli eristäytyy hetkeksi. No, niin. Pitää olla kävyt puhetta, ja sitten pitää olla. Se on, mun mielestä se on hyvä, että on altopituudet ja siitä mun mielestä oikeastaan hyvät ystävyyssuhteet muodostuu, että kun on jotenkin löydetään se yhteinen, mm. että et, et silloin kun laitetaan, niin kun pannaan rantta, olla ja niin hauskuutellaan, niin tehdään se yhdessä ja pystytään tehdä se jotenkin sille samalla altopituudella ja sitten kun mennään syville vesille puhutaan diippeen, niin sitten pystytään tehdä sekin. Mikä sun mielestä tekee ystävyyssuhteesta hyvän? Toi on niin sellainen asia, mitä mä oon niin pohtinut. Mm. Mitä? No jotenkin mun mielestä just se, että, että toki mä en tarkoita sitä, että pitää olla samanlaisia ihmisiä, mm. mutta jotenkin se, että ne aaltopituudet ja, ja jotenkin tunt... silleen, että ne ihmiset kokee, että, että ne pystyt kohtaa toisensa jotenkin samalla altopituudella. Ja, ja Miten sen nyt sanoisin? Tiedätkö, joskus, joskus sä tapaat jonkun ihmisen ja se on niinku ihan eri sävelellä kuin missä sä oot. Sat sitä, että okei, okay, mä en fiilaa tätä nyt ollenkaan. Vaikka, mm. vaikka te ette välttämättä olisikaan, niin teillä voi olla samanlaiset kiinnostuksen kohteet ja kaikkea tällaista, mutta te ette vaan ole samalla altopituudella. No, ja, ja, ja onko jotenkin... se niin kuin kunnioitusasia? Mä koen, että se voi S tarkastella monelta eri näkökulmasta. Yksi on silleen, että kunnioittaa toisen aikaa ei jota toistaa itsestään selvänä. Joo. Sitten mä mietin sellaista asiaa, että, että tuottaa arvoa, mutta se, sekin on vähän silleen huono, että okei, onko mä aina tuottamassa arvoa toiselle mm. henkilölle. Mm. Mutta monesti esimerkiksi mä koen, että mä haluan häiritä sua, mm. sen takia mä en... Niin kuin Ota yhteyttä niin paljon, ellei siinä ole oikeasti jotain mm. tarvetta tai sellaista. Niin kuin. Joo, siihen varmasti liittyy kaikki noita. Ja sitten tietynlainen keskinäinen ymmärrys. Mm. Monesti, nämä no on ehkä kliseisiä juttuja, mutta monesti että tämä henkilö, se vaan ymmärtää mua, kun mä puhun. Teetse. Joskus on ihmisiä, jotka silloin kun sä sanot jotain sille toiselle, niin se jotenkin hiffaa jo, että missä sä meet, mitä sä tarkoitat, mm. Ja pystyy seuraamaan sitä juonta jotenkin. Tota mä tarkoitan samalla aaltopituudelta, että mm. Ja sitten tietyllä tapaa pystyy myös mukautumaan toistiin. Se tietynlainen leikkisyys ja sellainen astuttaisen toisen. Joo, ja sitten sit sellainen samantyylinen ehkä, että kun meillä on eri, tiedätkö, on eri syvyyksiä ja, ja tasosia tunneälykkyyksiä, mutta sitten on myös samanhenkisiä tunneälykkyyksiä. Että silloin, kun teet, se on jotenkin samanhenkinen tunneälykkyys, pystyy jotenkin mukautumaan siihen ja toinen pystyy mukautumaan, niin sitten jotenkin, tiedätkö, niin mm. on, on the same wavelength. En mä tiedä. Toi ehkä, Noinkin auto, yksinkertainen niin... asia kuin ystävyys ja sitten sen niin kuin <laughs> määrittäminen, että mi mm. miten se muodostuu, niin sekin on itsessään tosi monimutkikkaampi asia. Tai sillä niin, mutta toisaalta tarvitseeko meidän tehdä siitä niin vaikeaa? Mutta mä tykkään tehdä asiasta aina. Ja. Yksi, yksinkertaisista asiasta vaikeaa ja vaikeasta asiasta yksinkertaista. <laughs> Se on ehkä like, muttakin nutshell. <laughs> right. mutta tota, tänään aiheena on Ramadan. Itse asiassa, mitä kautta sä sait tietää, että huomenna on paasta? No, Suomessahan edelleen vaikka perinteisesti muslimimaissa tehdään paikallisia kuun havaintoja, koska islamilainen kalenteri, hijri, hijri kalenteri, sehän on niin kuin kuukalenteri ja se just perimetietoon perustuen vaihtuu se kuu niin kuin uuden kuun sirpin, uukauden, uuden kuukauden kuun sirpin niin kuin havainnon perusteella ja perinteisesti muslimimaissa mennään kuun lopussa tarkkailemaan, että näkyykö sitä kuusirppiä. kaikko aika makeat mun mielestä, että on sellainen tietynlainen yhteys Luontaa. Jumalan luontoon, luomakunta ja tälleen. Niin, Suomessa edelleen seurataan just Saudi-Arabiaa, koska siellä on niin pyhimmät kaupungit, etenkin Mekka ja tälleen. Niin, niin Saudi-Arabia tällainen joku uskonnollinen taho. Haramein on se, joka julistaa, että onko sitä uutta kuuta havaittu Saudeissa, ja nyt se tieto tuli, se tuli aina joskus tälleen auringonlaskuaikoihin, niin se tuli joku muutama kymmentä minuuttia sitten. Ja sitten ihmiset alkaa lähettelee, tulee WhatsApp-viestejä, ihmiset onnittelee Ramadanin alun johdosta, ja sitten aletaan valmistelee tarawih iltarukouksiin ja tälleen. se tuli mulle. Tuota kautta se on tullut. Um, tuli vaan mieleen noista viesteistä, sit, niin ennen kun ei ollut WhatsAppia tämmöiset multimedia-viestit, niin sanotusti OG tietää, mitä se tarkoittaa, mutta mut nykyään saa ihan törkeästi sellaisia virtuaalisia gif, giffejä, Ramadan Mubarak tai Ramadan onnitteluja. Lahjapakettia. Kyllä, ja, ja sitten I feel betrayed. Mulla tulee sellainen olo, tiedätkö, että jos mä oon saanut sam samanlaisen joltain toiseltakin, mä oon hei, it ain't special, sä oot tai joltain. Ei mikä on mun pro tip. Mä teen jotain nopea oikeasti. Se, mitä mä teen yleensä, on, että kun ihmiset lähettää mulle noita ketjuviestejä, niin mm. mä lähetän ääniviestejä. Niitä pystyy tehdä tosi hyvin lennosti. Ah, Sitten mä näen, että keneltä se tuli. Ah, Ramadan Mubarak, Habibi, mutta toki, mitä menee? Tiedätkö? Sitten pystyy heittämään jonkun personalisoidun jutun siihen väliin. Tiedätkö? Ää, niin, niin. ja siinä ei mene tosi paljon siinä ei mene ole melkein yhtä aikaa, paljon vähemmän kuin se, että sä alat näpyttelemään jotain mua, Kerin. Ja toi on ihan hyvä to, toi on asiassa aika hyvä, mutta yleisesti niinku ääniviesteihin, mm. mitä mieltä sä oot siitä? Mun mielestä silleen, että jos sä käytä niitä ääniviestejä ja sit jos sä nyt on ihan pakko käyttää ääniviesti niin sit puhu se silleen mahdollisimman selkeästi ja lyhyesti ja ytimekkäästi ja sen takia just tässä, tässä mä oon niitä käyttänyt koska ne on tyyli jotain viiden sekunnin Mm. Jos mä näen, että joku on lähettänyt mulle puolentoista minuutin, kahden minuutin, ellei asia tosi selkeä, vakava, okei tässä pitää ja on syy minkä takia hän lähettää mulle se ääniviestin, niin hyvin monesti mä sille, I ain't to this. Joo, Joku... sit keskeistä vi viestiä, niin kun keskeistä viestiä, se vaihtaa vielä puheenaihetta tai jotain, öö... niin se pohtii asioita öö... siinä, silleen, että okei, okay, voit se pohtia omalla ajalla. Mä sain, <laughs> mä muutama päivä sitten, mä ei tarvitse sanoa keneltä, <laughs> mutta mä sain ääniviestin, jos kaveri alkoi puhua muille ihmisille, sit se pyysi, ante anteeksi, anteeksi, tässä on vähän se taas alkoi puhua niille muille ihmisille ja tälleen, Kiireinen mies toki, mutta... Pitää pitää kurssi tästä, <laughs> mun mielestä koulussa tai jotain. Communication. Hei, tota, mitä Ramadan tarkoittaa sulle? Se on, se on tota uudelleen kalibrointi kuukausi mulle. Se on jotenkin prioriteettien tarkastelu, itsetutkiskelu, tutkiskelu, mm, sellainen tietoisuuden kasvattamishetki, kuukausi jonka sitten toivon mukaan pitäisi jatkuu vielä sen kuukauden jälkeen. Se on, se tietynlainen kenraaliharjoitus. Mä en ole ikään ollut intis, mutta eks, on näitä, mitä nämä on? Loppusota. No loppusota, mutta sitten on näistä, näitä, mitä Kertaus Kertausharjoituksia. tämä on tietynlainen kerta, ei kenraali, vaan kertausharjoitus, joka tulee aina joka vuosittain ja jonka pitäisi auttaa ikään kuin laittaa asiat tärkeysjärjestykseen, niin sitä se mulle ennen kaikkea tarkoittaa Ehkä tolleen in a nutshell. Sä et oo syn, syntymästä lähtien ollut muslimi, vaan sä oot kääntynyt muslimiksi jossain vaiheessa. Mm -hmm. Ja sit sä varmaan jossain kohtaa sun elämää sä oot eka kertaa kuullut sen, että ää, ei, ei edes juoda vettä tai syödä. Mitä, mitä niinku ajatuksia sulle tuli siihen. Nyt se ehkä on, niin kuin, se on ollut pitkään muslimi, se itsestään selvä asia, mm -hmm. mutta sellaisena niin kuin, muistatko sä ton hetken, tai oliko sulla tällaista hetkeä? No, ehkä niinku ekat muistikuvat, se on, on kiinnostavaa, ekat muistikuvat paastoamisesta mulla on oikeastaan ajalta ennen mun kääntymistä islamiin. Mä olin teini-ikäinen ja mä olin joidenkin mun frendien luona ehkä niinku kuin tsaama, näin. Shout out Muhtar. <laughs> joo, just näin. Me piti, piti tavata tuossa viime viikolla, mutta se ei, ei natsannu. Anyways. Uh, joo. Se meni niin, että et me hengattiin, tai olla just joku, Ramadan oli sillä about syksy, loppusyksystä tai tälleen. Hengattiin, vietettiin aikaa. Ja tää oli myös oikeastaan yksi juttu, joka joka tota, vaikutti siihen, että mä käännyin muslimiksi, joka oli se, että, että mun muslimiystävät, niin oli aina sellainen tietynlainen kunnioitus, reverence, mikä se on syvä kunnioitus niiden uskontoon ja siihen uskontoon liittyviin niin kuin symboleit kohtaan. Ja siitä huolimatta, että me saatettiin, niin kuin oltiin perusnuoria, tehtiin tyhmiä asioita ja tälleen. But anyways, me Tarvittiin olla jossain ulkona, oli ehkä viikonloppu, ja sitten me tultiin, mä tulin yöksi ää, veljen luo, ja sitten oli Ramadan, nukuttiin pitkään, sitten Muhtar oli paastossa, sitten mäkin olin okei, okay, mäkin paastoon. Ja, ja sitten menettiin iftaariin, hoi oli tehnyt hyvää safkaa, syötiin siinä, niin rikottiin paasto, muistan vielä, pelattiin ehkä jotain pleikkaa tai niin se, se niin toi on, ensimmäinen vivid muistikuva. Toki mu saattaa olla jotain vääristymiä päässä, mutta tolleen mä muistan sen niin ekan jotenkin tietoisen hetken mun elämässä, jolla, jolla oli paastoamista. Mitä sä koit siinä? Niin kuin... Ehkä, ehkä niin kuin... toi niin... ylipäätänsä, että pysty kokee, mä olin käynyt moskeijassa esimerkiksi, muistan, me rukoilemassa yhden veljen niin kuin nuoruuden friendin äiti oli menehtynyt, niin me oltiin rukoilemassa ja oli moskeja. Tämä oli ennen, kun mä olin myös kääntynyt muslimiksi, niin ylipäätään se toi, että sai kokea tuollaisia islamiin liittyviä asioita ennen kuin kääntyi muslimiksi, se teki siitä huomattavasti helpomman siinä vaiheessa, kun päätti ottaa sen askeleen ja kääntyä muslimiksi. Jos mä saan kysyä, ei tarvitse tietenkään vastata, että mikä sitten oli se niin kuin viimeinen askel, että se teit sen niin kuin loikkasun tai niin sanotusti sä olet ei kokenut ole tosi mitään. paljon niin kuin, kuitenkin ennen sitä. Niin kuin ei uskonut. ole mitään sellaista yhtä pivotal moment. Mm. Mutta oli ehkä niin kuin, mä en kovin kauan sitten puhuin yhden veljen kanssa tässä mm. näin. Mä kysyin, että mikä, mikä sua estää? Et jos, saat, jos, jos sulla ei ole minkäänlaisia... Ää... Epäilyksiä niin kuin tästä uskonnosta. Olet vakuuttunut. Saat vakuuttunut. Niin pitäisikö sun vain ottaa se askel? Periaatteessa olet jo muslimi. Mm. Niini, ehkä se oli vähän niinku tota. Palaset loksahti kohilleen. Ja siinä vaiheessa ei ole oikein mitään. Joo. Mitään, tuota. Mä olin siinä tilassa, kun sä puhuit tämän henkilön kanssa, että miksi sä et sitten hyppäät. Niin hyppää tai ota sitä uskonloikkausta, koska se on tietynlainen uskonloikkaus, eikö? Sitä se on se. tai mitä mulle tuli mieleen siitä keskustelusta on silleen, että meidän elämät ei ole niinkään meidän omia elämiä. Elä, meidän elämä ei ole niin, vaan meidän elämää. Et si, se vaikuttaa niin paljon muiden elämiin, perheisiin, mm -hmm. asioihin, mitä muut uskoo meistä, niin sekin on niinku osa meitä, vaikka Without a doubt. Ja, ja sitten se niinku tekee siitä paljon haastavemman, koska jos sä niinku rikot sun käsitystä, kuka sä oot toiselle henkilölle, ja varsinkin jos se on niinku sun vanhempi, niin se on, se on, yksi tärkeimmistä ihmissuhteista, mitä, mitä ihminen, ihmisellä on. Se so on 100% se menee just tolleen. Ehkä niinku sellainen tosiasia, jota on meidän kaikkien vaikea elää kuitenkin sitten, mutta tosiasia on kuitenkin se, että me kaikki tullaan niin menehtyy yksin ja menee hautaa yksin ja ollaan meidän teoista yksin, niin, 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 niin tota, mm, end of the day sekin pitäisi ottaa huomioon, kun me noita päätöksiä tehdään. Vaikka, vaikka se toki on ymmärrettävää, että, että ne ihmiset, jo, jotka meidät on kasvattanut ja jotka vaikuttaa meidän elämiin, niin Totta kai niiden mielipiteillä ja, ja miten ne suhtautuu meidän päätöksiin niin on, vaikuttaa on vaikutusta. Rohkeus on, on vaikea asia mm. ja se on tosi, se on ehkä yksi sellainen asia, mitä niinku, mm, mm, monissa päätöksissä, olisi sitten tämä päätös tai mikä muu tahansa päätös, niin rohkeus on yleensä se elementti, mitä vaaditaan. Mm. isoissa muutoksissa. Tai ja, näin. Mitä tavoitteet sulla on tässä nyt tulevassa Ramadanissa, että huomenna inshallah me paastutaan? Aika paastopäivä. Mitä mä oon, oon tämän tota, vuoden ramadanin tehnyt itselleni aika paljon sellaisia eh, Koraniin liittyviä. Ramadanhan on ehkä ennen kaikkea myös jotenkin Koranin kuukausia. kuukausi, kuukaus jolloin Korani ilmestyi ekaa kertaa profeetta Muhammedille, siunaukset ja rauha hänelle. Niin, niin mulla on sellaisia tavoitteita liittyen Koraniin, etenkin tota Koranin ulkoon muistamiseen ja, ja, jotenkin kaiken sen, mitä mä oon vuosien varrella muistanut ulkoa, niin mä haluaisin lukea sitä, opiskella sitä, vahvistaa sitä. Ja on yksi sellainen selkeä ja, ja sitä varten sitten tehdä sellaisia päiväkohtaisia tavoitteita joihin sitten tähtää. Sitten Ramadanin lopussa olisi tarkoitus mennä tekemään umra, eli niin kuin pienempi pyhinvaellus. Se on ehdottomasti yksi, yksi, tavoite ja sitten mahdollisimman paljon viettää aikaa pyhissä paikoissa ja tälleen. Ja, ja sitten sit tota, mä tuun osittain myös johtaa noita tarawih-rukouksia tuolla Viikinmäen umma moskeijassani niin niin siihen liittyen kanssa pyrkii just valmistaa itsensä. Tuossa on, on niinku alustavasti ne mun, ei viitti ottaa liikaa kontolle kuitenkaan. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että et jotenkin mi, miten se flow tulee, et jos ei ole liian helppoa eikä liian vaikeaa, vaan jotenkin tasa, tasainen tahti yeah. ja sitten olla jotenkin armollinen kuitenkin, olla kunnianhimoinen, mutta armollinen samaan aikaan. Mm. oli se sitten mikä tahansa tavoite Kyllä. Tai sellainen asia. Ja sitten ehkä niin kun lähiaikoina mä oon miettinyt sellaista, että keskittyy mieluummin siihen prosessiin kuin siihen lopputulokseen ja yrittää nauttia siitä, vaikka siinä olisi haastavia elementtejä. Tai vaikka jokainen, jokainen treeni ei mennyt niin hyvin, mutta silti, että on käynyt edes treenissä tai on, se, niin on mukana siinä, siinä treenaamisessa, niin se on. Se on Kyllä todellakin. Koska sitten jos sä lopetat kokonaan, niin sitten tulee sellainen paralyysi, ettei, ettei liiku ollenkaan. Ja sitten ne niin... pienikin motion eteenpäin, niin se auttaa. Ja sitten se on myös jotenkin näkemysasia, että mi mitä sä koet. Sulla on oma käsitys siitä, että mikä on uh, voitto, mi mi miltä menestys näyttää. Mm. Ja sitten jotenkin ihmismieli on niin mielenkiintoinen, että sä voit sä voit niin lamaannuttaa itse silleen, että okei, no, tämä ei nyt onnistunut. Tai miltä niin onnistuminen tarko- M mitä onnistuminen tarkoittaa? Mm. Pystyt sä nähdä asioita, niinku sä pystytkö nähdä onnistumisia, vaikka sä oot häviämässä? Mm. sit siinä on niin fine line, että okei, että sun, lähti, sun käsi on irtonut, ja sitten sä silleen, ei mun käsi on irtonut. Tietkö, niin kuin, se, on, se on ehkä silleen, että okei, nyt sä oot vaan hullu, tai niin, niin ei se tarkoita sitä, että se, niin just toi ehkä delusion, tai sellainen, mm niin kuin harhakuvitelma mutta se, että sä, sä jotenkin tiedostat sen, mitä on tapahtunut, mutta sä löydät siinä tapahtuneesta myös positiivisia asioita. Ja sä pystyt uskoa siihen myös, tiedätkö, niin kuin with mm. conviction, koska se on yhtä totta niin paljon kuin sä pystyt mm. uskoa siihen. Kyllä, kyllä, ja sitten just se niin kuin kuuluisa... Profeetto Muhammedin solalla oli juuri hän sanoi, että kaikki uskovaisen asiat ovat, ovat hänelle hyviä, niin kuin tapahtumat. Ja näin ei ole kenellekään muulle paitsi uskovaiselle. Että jos hänelle tapahtuu jotain hyvää, näin näisesti hyvää, niin hän on kiitollinen, se on hänelle hyvälle. Jos hänelle tapahtuu joku vastoinkäyminen, niin hän on kärsivällinen ja se on hänelle hyväksi. Mm. Niin, niin just toi, että pystyy oikeasti näkemään. Siinä vastoinkäymisessäkin jotain hyvää, on kärsivällinen ja, ja, ja pylkii, pyrkii jotenkin positiivisuuden kautta. Ei se kärsivällisyys tarkoita myöskään, että sä kidut kärsivällisyydessä, mm. vaan niin, kaunis kärsivällisyys on myös sitä, että sä, mm. sä luotat, luotat sun luojaa ja, ja, ja luotat, että et, et asioilla on tarkoitus ja myöskin sä hyväksyt sen, mitä on tapahtunut. Ja tiedät, että elämä jatkuu. Kärsi just sen verran, mitä pitää kärsiä. Älä kärsi yhtään se enempää. Koska sit, sit se on vaan niinku turhaa kärsimystä. Ja musta tuntuu, että niinku elämässä on paljon asioita, mistä joutuu tietyllä tavalla kärsiä. Hmm. Ja sitten sä pystyt vaikuttamaan siihen, kuinka paljon sä kärsit siitä. Hmm. Eli niinku vapaaehtoisesti kannata kärsiä yhtään sen enempää, mitä joutuu ja pitää kärsiä. Ja monessa niinku kasvun asiat on yleensä niinku kivuliaita. se sitten henkinen kasvu tai fyysinen kasvu tai... Niin kuin ihmisen synty, tai kaikki tällaiset kasvuasiat, kasvu että siinä on, siinä on it comes with the pain, tietyllä hmm, tavalla. Hmm. Mutta se ei aina välttämättä ole huono asia ei. Löytää, löytää sen balanssin siinä. Se Mutta Mut joo, näillä, näillä voitaisiin lähteä tota Ramadanin viettoon, niin sanotusti. Näillä eväillä. Näillä eväillä, kyllä, kyllä. Ja siis meidän tar tavoitteena ja tarkoitus on tehdä joka viikko podcasti, kun, kunnes sä lähet inshaalla inshallah uh, tai mini pienempään pyhinvailukseen mm. uh, katsotaan, jos me pystytään <laughs> säätämään joku skype-setti tai tällainen, niin se olisi, se, olis se oli tosi kova. Makea, se Kyllä. Kauttaan, e miten se onnistuu. Kyllä. Ja, niin ja sitten mä ymmärrän, että jos menee pyhinvailukseen ei halua vlogaa tai silleen, mutta. Ja sit siinä on niinku se fine line, että on kuinka paljon on ok, että se kuvaa ja tälleen, mm. ja kuinka paljon oikeasti elää siinä hetkessä ja näin. Joten mä en sano, tiedätkö, mitä mun mielestä on tärkeämpiä, että sä elät sen hetken ja tuot jotain sieltä mukana, kun et sä kuvat sen. Ja ehkä toi on yksi sellainen asia, mitä mä oon miettinyt, että jos mä menen sinne, kun itse teen niin kuvauste työkseni ja tykkään taltioida asioita. Että jos sinne menee, niin ei, ei varmaan, pitäisi vain jättää se niinku niin mutta ehkä siinäkin voi löytää jonkun balanssin. Niin, et se, niin. se, siitä ei tule se pääasia, Joo. vaan, vaan että et, jos sen pystyy jollakin tapaa sisällyttää siihen ilman, että se vie, rasittaa ja kuormittaa. Niin, rasittaa, kuormittaa, vie sen pääroolia ja fokuksen, niin Ehkä se on mahdollista. Se, se on just näin. Jätetään asia auki. Jätetään se auki ishalla sitten, sit, until, mm. sit, kun sinne mennään. Um, mutta tota, mä mietin, että et, jotta me pystyttäisiin saada, siis tavoitteena on tällä tämmöisellä mini ramadan series podcastilla tavoitteena on vähän kertoa kuulumisia, miten meidän paasto on mennyt, mm. ja me halutaan myös, että kuuntelijat, Uh, Voisi olla interaktiivisesti messissä niin. tässä hommassa, joten kommentoikaa, mitä teillä to, niin ajatuksia, mitä teillä on ollut. Niin me, voi, me pyritään lukemaan niitä kommentteja ensi podcast-jaksossa, mm. ja jos on jotain kysyttävää hundelle tai mulle, niin tota, pyritään vastaamaan. Niin. Onko sinulla mitään vielä, mitä sä haluat sanoa tähän loppuun? No ehkä se, että, että tuota, nyt Ramadan alkaa, meillä on kaikki innokkaita. Ehkä vähän silleen, että oh, itse, oot, ootko mä valmis tälleen, mutta joka tapauksessa tarmoa täynnä ramataanin alussa, sitten jossain vaiheessa tulee sellainen crash and burn, Ramadan burnout, niin tosi tärkeet siinä vaiheessa, kun on sellaisia fiiliksiä, että pysäyttää vähä, vähäksi aikaa vauhdin, pohtii, että miten voi taas uudelleen kalibroida ja uudelleen jotenkin saada takaisin sen... sen tota, sen tota, puhdin, mikä oli alussa. Ja sitten pyrkii ylläpitää sitä energiaa loppuun saakka. Että on tosi tärkeää. Jotenkin sellainen, että ei, ei ylirasita itseensä heti alussa. pyrkii sellaisia pieniä tavoitteita. Vaikka sä pystyisit yhden hyvän tavan jotenkin säilyttää tästä ramadaanin jälkeiseen aikaan olisi sitten mikä tahansa. Sanotaan, että sulla on rukousten kanssa haasteet tai säännöllinen koranin resitaatio tai mikä ikinä se voi olla. Meillä kaiken jonkun paheen ää, poistaminen. Nyt se on helppoa Ramadanin aikana, niin sitten keskittyy siihen, että miten pystyisi pysyä pois siitä myös Ramadanin jälkeen ja, ja, välttää sellaista niin loppuun palaamista aikana. Tuo on ehkä niin mulle itselleni sellainen... sellainen, ää, sellainen tota, neuvo ja tavoite. Ja ehkä yksi tavoite myös, josta mä joka mulla on, on se, että mä pyrkisin, tai että mä pyrin tämän Ramadanin aikana mahdollisimman paljon, liittyy se sitten mun työasioihin tai johonkin perheeseen tai yhteisössä työskentelemiseen, että mä jotenkin olisin proaktiivisempi, enkä jättäisi asioita viime tinkaan. Se on tota, niin kuin procrastination ja asioiden viivyttäminen, loppuun saakka tai viime hetkeen saakka, niin se on, se on aika yleinen pahe ottaen huomioon, kuinka paljon erilaisia ärsykkeitä ja, ja niin kuin keskittymiseen negatiivisesti vaikuttavia tekijöitä meidän elämässä on. Niin jotenkin näistä paastoaminen myös ja sitten olennaisen keskittyminen. Tämä dopamine detox, niin, niin sanotusti. Niin, ja sitten sellainen, että fokusoi Niinku keskittymiseen niihin asioihin, jotka oikeasti on tärkeitä. Joskus mä huomaan vaan, että me saataan olla, että se tuhlannut ihan tarpeettomasti aikaa, tunteja johonkin sellaiseen hyödyttämään. Mä olisin voinut tehdä jotain, jota mun oikeasti pitäisi tehdä. Ja musta tuntuu, että kaikki me pystytään samaistumaan tuohon. <laughs> Mutta tota, mun mielestä ne oli tosi hyvät, tollaise, tommonen hyvä prep talk before Ramadan ja mm. tota, olkaa, olkaa messissä, seurakaa kanavaa ja kommentoikaa mitä mieltä te olette, teidän mielipiteillä on yes, väliä. Yes, yes, yes. Kiitos kuuntelijoille ja kiitos Hunde. Nähdään en ensi kertaan. So. Salaam